Jovil Oy on vuonna 2009 perustettu monipuolinen rakennusalan yritys. Palveluihimme kuuluu kaikki rakennus- ja rakennuspeltityöt. Olemme tunnettu luotettavuudesta, tarkkuudesta sekä tinkimättömästä ammattitaidosta. Toimitilamme sijaitsevat Vaasan keskustan lähellä osoitteessa Silmukkatie 21. Teemme kaikki rakennus- ja peltityöt ammattitaidolla. Tekemästämme työstä saat kotitalousvähennyksen. Suunnittelemme ja valmistamme kaikki peltityöt mittatilaustyönä asiakkaan toiveiden mukaan. Palveluihimme kuuluu myös kattoturvatuotteet, rännit, piipunpellit ja hatut, reunalistat sekä ikkunapellit. Asennamme myös peltikatot, korjaamme ja maalaamme vanhoja kohteita sekä suoritamme uudelleen maalausta. Myymme ja asennamme lammin ikkunoita sekä myymme teknotrailer, peräkärryt ja venetrailerit. Jos olet rakentamassa tai remontoimassa, ota meihin yhteyttä ja pyydä tarjous. Lisätiedot osoitteesta www.jovil.fi.